Moro! Mie tulin kertoon teille yhden hauskan muiston. Mie en tiedä, oliko se mummo vainaalle hauska muisto, mutta minulle se oli. Se oli syksyinen ilta, kun minä olin mummolassa yötä. Ja mummo poltti tupakkia. Hän kävi aina ulkona tupakilla. Hänellä oli semmoinen lasitettu parveke. No niin, ja minä vanhana koijarina olin oppinut isoilta pojilta, miten kolt sytkäri viritettiin. Mie muistanko kun mie nostin sitä ja pyöritin sitä, että siitä tuli se liekki, oli semmoinen aivan niin kuin semmoinen, että se justiin jakso syttyä, että ei liikaa, mutta se syttyy. No niin, ja mie jännissä ootin, kun mummo lähtee sinne tupaakille. Se, se kysyi multa, että onko sulla joku, että, että mikä sulla onko se tuommoinen? Me, ei mikään, ei mikään. Ja se lähti, se oli syksyn pimeä ilta, kun se lähti sinne tupakille. Lasitettu parveke ja se laittoi sen säpää huuleen ja rapsutti sitä tälleen. Minä olin jännissään, että oi, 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 Ja se heilautti niin heilauttikin sitä vielä sille ammattitupakoijana, että mikä siinä on, että se ei syty. Ja sittenkö se sytty, niin se koko pimeä parveke kävi ihan semmoisena keltaisena ja mummon kiharat hiukset, sillä oli semmoiset oikein papilioteilla ja millä perkeleillä ne oli tehty ne hiukset, niin ne palo tästä ottalta kulmakarva pois ja tuota niin... Kun se käännähti siitä parvekkeelta, niin se, että Saatanaan poika, nyt tuli tuperapinat. Silloin Markku lähti juoksemaan mummia karkuun. Ei muuta kuin rauha mummin muistolle.